Miten niin yksi? Mulla loppuu kädet tässä puuhassa. Miten niin sinne pitää kaksi? En mä tiedä, mut siis miten mä saan tän pysyä tässä näin, sit pistät ylitteri sit yli. Maita tulee. Joo, no en mä tiedä, että tulee. Oho. Kelle kaikille sä oot laittanut kupit? Tuleeko Juha? Tuleeko Auli? Kuka vielä tulee juomaan kahvia? Tuleeko Matilda? Tulee. Matildan äiti. Tulee. Katarina. Katarina, joo. Tuleeko nämä Matilda ja Katarina? Markku on. Hyvin se osasi yhdistää. Mitä? Tää Katarina. Niin joo, että tietysti nämä sisarukset. Kenen kuppi tässä on? Onko se Ukin kuppi? Ei oo kuppi. Ei Ukin. Ukin kuppi. Ei oo. Tämmöinen tyyli ja... Tarvitseeko kellarista vielä jotain muuta? Ei. Tarviiko? Niin. Mitä sä oot ottanut? Mä otin sen karopin. Missä onko sun ystävä? Onko Siro ulkona? Onko Siro ulkona, kun hän kulkee yksiksi? Mitä? En tiedä. Mä en nähnyt, koska se on piilo. Se on kyllä mestari piiloutunut. No niin, hiihtoraportti nyt tätä Hanna-Kaisella. No tiedä, Hanna-Kaisa on tässä. Eikö? Minne hän on mennyt? Ai hän on tuolla. Apua, kun mä teen samalla leipiä. Joo, älä vaan. Hän laittaa. Ai jaa, hän onkin tuolla sohvan alla tutussa paikassa. Tässä on nyt aika monta draamaa. Mikäs on nyt päivän seurusteluvaihe? Päivän kosijat. Niin. Ei ne oikein edennyt, mutta ei ne paremmaksi. Tää näyttää ihan hyvältä. Tietysti jos mankuu liikaa, niin se voi... Siro kuitenkin valitsee jäädä siihen. Että kyllähän joo. Se pääsisi pois ja se voisi mennä jonnekin piiloon nukkumaan. Joo. Niin kyllä se niin kuin Siro kuitenkin kiinnostaa. Niin ne tapa kyllä seurustella aika erilainen. Joo, näin on. Se on kyllä hienoa, miten sä osaat on slow motion. Mä voin kertoa, että näin vanhalla iällä niin parisuhteen luominen on kuule aika tempoa. Joo. Olen omakohtaisesti todistaa. Kaunis hännän heilutus voi olla ihan hyvä tapa. Parempi kuin tuo vonkuminen.
Ja tää oli ihan kuuan valinta tää. Meidän sankariteko. No, minne te lähditte? Mä olin ensin taas ihan ranteet auki ja seurasin Pekkaa, mutta sitten kun me niin kun piti päästä niin kun Herman onkimaan tien tuolta puolelta kohti Levelää, niin sitten me lähdettiin sinne metsään. Me oltiin siis siinä pelto. Siinä pellolta lähdettiin metsään. Mikä me olimme, se meidän pitkä pelto. Joo, tarkoituksena sitten rämpiä sen metsän läpi kohti Levelää. Ja mä olin sitten Pekalle, että niinku, et käännytään niinku, et vähän koko ajan oikealle, niin sitten me pysytään tien lähellä. Että sitten me niinku tullaan kyllä sitten loppujen jossain vaiheessa sinne Levelälle, mutta ei mennä kauemmas tieltä. Loppujen lopuksi me kierrättiin täysympyrä ja tultiin takaisin siihen kohtaan. Me tultiin alkupisteeseen. Me oli järkyttäviä rämeitä, minkä läpi mentiin. Joo, ne oli hienoja. Todella upeita maisemia. Niitä, minne mä en suostunut silloin toisopäivänä lähtemään. Ei, en olla edes ehdotettu. Nämä oli ihan nämä oli siis niin mahdottomia. Ihan umpimetsää, mistä kaikissa kuusissa on tykkilunta. Ja, että mä vedin hukun päälle, että koko ajan tuli niin kuin lunta. Lunta sato päälle, joo.